Suomen ja Venäjän väliselle rajalle on tullut entistä enemmän loikkareiden mentäviä aukkoja sen jälkeen, kun Venäjä on siirtänyt rajavartioitaan maan ongelmallisiin eteläosiin. Luvattomat rajanylitykset Suomeen ovat yli kaksinkertaistuneet, vaikka määrä ei vielä olekaan suuri. Mutta jatkuuko suunta samana, eli houkuttelevatko Suomi ja Euroopan unioni jatkossa entistä useampia loikkaamaan rajan yli paremman elämän toivossa? Viime kuussa päätin lähteä Suomeen. Asuin silloin Sevolovskissa. Olin siellä töissä. Tulin Viipurin sähköjunalla. Viipurista tulimme Säkkijärvelle kahdestaan kaverini kanssa. Säkkijärveltä kohti Suomea lähdin 3-4 maissa iltapäivällä. Matka oli noin 20-25 kilometriä. Varusteet on enimmäkseen aika kevyyttä, siis selvästikin on ollut tarkoitus vain tulla nopeasti rajan yli ja jatkaa sitten matkaa jonnekin. Ei sillä tavalla, että olisi leiriydytty metsässä tai maastossa ylipäätään pitkään, vaan hyvin kevyessä varustuksessa ja selvästi aikomuksella sitten päätyä nopeasti ihmisten ilmoille täällä Suomen puolella. Rajavartioston koirapartio havaitsi kahden tadžikistanilaismiehen luvattoman rajanylityksen heinäkuun lopussa. Miehet löydettiin nopeasti ja käännytettiin jo samana iltana Venäjälle. Molempien miesten tarkoituksena oli jäädä Suomeen. Tulin Suomeen työntekoon. Tarkoitus oli mennä töihin ja olla töissä jonkin aikaa ja mennä sitten kotiin. En tiennyt, että on laitonta tulla metsän kautta Suomeen. Tämänkaltaisia tapauksia on tänä vuonna sattunut poikkeuksellisen paljon. Etenkin Imatran seutu kiinnostaa tulijoita. Vain muutaman sadan metrin matka Svetogorskista Imatralle on houkutteleva. Varmasti ajatus kulkee, että helpompi näin tulla kuin se, että lähtee jonnekin umpikorpeen vaeltelemaan vuorokausiksi ja yrittämään sieltä. Luvattomat maastorajan ylitystapaukset ovat viime vuoden 18 tuplaantuneet jo tässä vaiheessa vuotta 35. Paria poikkeusta lukuun ottamatta tapaukset keskittyvät nimenomaan Kaakkois-Suomeen. Näissä luvuissa ovat mukana myös niin sanotut tahattomat rajanylitykset, muun muassa humalaisten toikkaroinnit rajavyöhykkeellä. Varsinaisten loikkareiden määrän rajavartiosto laskee nousseen 6-19. Me on arvioitu, että nousemaan päin ja emme kyllä hämmästelisi, vaikka ensi vuonna puhuttaisiin näistä tai vielä isommista luvuista. Riippuu kovasti siitä, että miten tuo Venäjän sopimushenkilöstöpohjainen järjestelmä, kuinka tehokkaaksi se muodostuu ja kuinka nopeasti. Venäjän rajavartioinnin muutoksia seurataankin Suomessa nyt tarkkaan. Henkilöstö rajalla on vaihtunut ja supistunut melkoisesti. Myös vartioasemaverkosto harvenee, kun Venäjä keskittää valvontaa huume- ja ihmiskaupasta kärsiviin maan eteläosiin. Tänä kesänä lähtivät viimeiset varusmiehet pois rajavartioasemilta, siis nimenomaan täältä maastorajan varresta, ja tilalle on astunut sopimushenkilöstö, siis värvätty henkilöstö. Se tarkoittaa sitä, että määrä on vähentynyt puolen siitä, tai korkeintaan puolen siitä, mitä se aikaisemmin on ollut. Ja toisaalta on myös sitten selvää, että kun tämä uusi sopimushenkilöstöpohjainen järjestelmä on vasta käynnistynyt, niin eihän se vielä ole valmis. Varmaan sekin hakee muotoja ja tehoaan. Aivan hampaaton ei Venäjän rajavalvontakaan ole. Esimerkiksi tänä vuonna Suomeen pyrkiviä on otettu kiinni noin 130. Määrä on 50 enemmän kuin koko viime vuonna. Rajan yli pyrkivät ovat pääosin venäläisiä tai entisen Neuvostoliiton alueelta. Useimmilla päämääränä on nimenomaan Suomi. Kautta kulkijoitakin toki löytyy. No siellä voi olla esimerkiksi kuvitelmat työnteosta Suomessa. Tai matka jonnekin kauemmaksi sukulaisten luokse tai työnteko jonnekin johonkin muuhun maahan. Muutamissa tapauksissa on kyllä selvästi ollut avustaja mukana, mutta ei niin, että voitaisiin osoittaa, kuka se on ollut. Mutta aivan selvästi on ollut avustettuja. Mutta näitä ei ole vielä annettu kovin paljon, mutta huolestuttavaa, että niitä sentään on. Työskentelin Venäjällä pikaruokaravintolassa, jossa palkka oli huono. Kuulin ystävältäni, että Norjassa elämä olisi paremmin.
Siellä saisi viisumin ja tehdä työtä. Ystäväni oli asunut aiemmin itse Norjassa. Kaiken tämän vuoksi päätin lähteä Norjaan. Marokkolaismiehen liikkeet havaittiin heinäkuisena lauantai-iltana täällä Imatralla Pelkolan tilannekeskuksessa. Rajaa valvotaan Kaakkois-Suomessa ihmisten lisäksi noin 90 kameralla ja erilaisilla hälyttimillä. Myös paikallisten ihmisten havainnot ovat tärkeitä. Pelkolan valmiuspartio, tässä Peltike. Ja Pelkola, valmiuspartio ja koira kuulee. Tuli MRTV-hälytys tuosta. PelVA 12.5, eli radan ja tien välistä. Mettekö tarkastamaan? Olin havaitsevina, niin... Kameroista tummiin pukeutuneen mieshenkilön. Joo, koira kuittaa tämä ja... Teknisen valvonnan kautta, mikä pitää sisällään sitten nämä kamerat, niin sieltä on saatu anturilta tai näiltä hälyttimiltä hälytys, joka sitten ensisijassa tarkastetaan kameroilla ja sitten sen jälkeen jatketaan näiden meidän toimenpiteiden koirapartioiden ja muiden partioiden toimesta. Sen jälkeen, kun saadaan hälytys, niin siirrytään sinne hälytyksen aiheuttajan alueelle ja lähdetään tarkastamaan sitä paikkaa. Ja nykyisin, kun on nämä MRTV-systeemit meillä, jos se tulee niistä se hälytys, niin meillä on aika tarkka tieto, miltä väliltä suurin piirtein lähdetään hakemaan sitä jälkeä. Ja koira itsenäisesti nostaa sen jäljen sieltä, kertoo meille jäljen suuntautumisen. Ja sitten parhaammalla säkällä, jos ei ole muuta tietoa saatu, niin se suurin piirtein kertoo jo jäljen ikää, että onko se tuoretta vai vanhaa vai miten se menee. Lisääntyneet rajan ylitykset näkyvät myös koirapartioiden työssä. Normaalin noin 10 kilometrin päiväpartioinnin lisäksi etsinnät työllistävät ylitöinä paljon. Pelkolassa käyttöikäisiä koiria on tällä hetkellä 4-5. Saman verran on koulutusvaiheessa. Kyllä se rasittaa sekä koira että ohjaaja, että kun koirakin on eläin. Se pitää aina muistaa, että sekään ei ole kone, mikä kulkee täällä rajalla tällaisella vartioasemalla. Tämmöisellä vastuualueella ja näin tulee aralla alueella niin kuin meillä, niin se on semmoinen 10 käyttökuntoista koiraa, niin pystytään jouhevasti, järkevästi suorittamaan rajapartioinnit ja hoitamaan nämä mahdolliset tulevat tapahtumat ja nämä, että siihen saadaan niin kuin varmuuden päälle aina ja saadaan pysymään koirat mahdollisimman pitkään käyttökuntoisena sitten. Lisätyövoimaa, sen paremmin koiria kuin ihmisiäkään, ei kuitenkaan heti ole luvassa. Rajavartiolaitoksen uusi palkkausjärjestelmä on syönyt kassan tyhjäksi, ja ainakaan ennen ensi kevättä ei laitokseen uutta väkeä palkata. Sen sijaan teknistä valvontaa itärajalla aiotaan yhä lisätä. Aina kun tästä joku pääsee yli, niin sanahan leviää. Ja jos pääsee käymään niin, että tästä onnistuu, luvattoman monet ihmiset pääsemään läpi niin, ettei jää kiinni, niin se on aivan selvä, että silloin sana kiirii ja silloin paine kasvaa entisestä. Mutta kuinka moni rajan sitten onnistuu läpäisemään? Tolvasen mukaan tapauksia on vain muutama. Lopullista totuutta ei tiedä kukaan.